Onpa mukava olla taas kunnon löylyissä. Ja vanhan kunnon saunasepon kanssa. Kyllä elämä taas se hymyilee. Ai. Sinä se osaat nauttia tämmöisistä tavallisista asioista. Toisin kuin se yksi likka, jolle ainoa tärkeä asia tuntuu olevan lehtien palstoilla keikistellä. No mitä? Ihan sepakka tyttöhän se on. Voi saakeli! Se tuntuu haluavan julkisuuteen ihan keinolla millä tahansa. Älä sano. Jospa se on ihan aidosti ihastunut sun charmikkaaseen käytökseesi. Höpö. Minä en nuorien likkojen perässä juokse. No kyllähän mä nyt Seppo sut tunnen. Sun ei tarvitse tehdä mitään sellaista, mitä sä et itse halua. Ainakaan säälistää. Ei ollut tarkoitus painostaa. No en minä ole koskaan halunnut. Meikäläinen puheltaa nyt pelin poikki. Tommosen... No ei. Mä oon todella pahoillani, että mä sillä tavalla lähentelin sua. Lopeta!